se matka lähtee niin, että tilaus tulee meille toimistoon puhelimella, sähköpostilla tai voi toki tehdä myymälässäkin. Sitten tehdään laput, tehdään tilauslappu kansioon ja sitten tehdään nostolappu keräyslaatikkoon. Lappusta se sitten poimitaan 2-3 päivää ennen kuin sovittu kuljetus tai nouto on tulossa. Ja sitten kuuset lähdetään nostamaan. Ensin ne merkitään. Se miten minä käyn merkkaamassa, että tulee sopivaa niin kuin samankaltaisia taimia. Kaikki on samaa kokoa. Sitten suurin piirtein samankaltaisia, joka sopii niin kuin niistä tulee yhteneväinen aita. Et ne pyritään aina ottaa samalta pellolta samankaltaisia taimia. Mitan kanssa mitataan ja sitten merkitään kietypuolivärillä ja sitten vastoryhmä tulee ja nostaa sitten ne merkatut kuuset siitä ylös. Ne nostetaan ihan lapiolla ja tehdään siisti paakku ja sitten laitetaan semmonen juuttikangas sinne, joka on täysin maatuva. Sillä sidotaan se paakku, että se paakku pysyy kasassa koko kuljetuksen ja istutuksen ajan. Ja sitä kangastahan ei oteta pois edes istutuksessa. Et se on tärkeää, että se kangas on siinä koko matkan ajan. Ja kun nostotiimi on tuonut taimet siihen lähettämön alueelle, niin meidän lähetysporukka sitten tarkastaa tarvittaessa, pakkaa ne lavoille, jos ne on lähdössä rahtina, tai sitten ne laitetaan valmiiksi, mistä asiakas voi noutaa ja lastata kyytiin. Jos ne pakataan lavoille, ne sidotaan kevyesti, laitetaan odottaa sitten kuljetusta, katsotaan, että siellä on kuljetuslaput on kunnossa. Ja yleensä aamupäivällä tulee nouto ja seuraavana päivänä taimet on asiakkaalla perillä. Tai jos on meidän oma kuljetus, niin sitten mehän on samana päivänä perillä. Taimet kannattaa kastella heti samana päivänä, kun ne saapuu. Ja mahdollisimman pian istutus. Jollei seuraavana päivänä, niin sitten muutamien päivien kuluessa. Mutta päivittäin kastella ne paakut kevyesti, ettei sillä voi voimakkaalla suihkulla, että paakku ei hajoa. Ja istutusvideo onkin sitten seuraava valo. Insien taimilla onnistuu.